tapahtuu? Mitä oikein joo, mitä? Siis mä tein siihen ton Shadow Pullin samaan aikaan, kun sä hakkasit sitä, ja nyt, nyt se veri on täällä, mitä... Siis tää on ihan tänne verta tää. Joo. Se veri niinku teleporttasi ilmeisesti samalla. Okei. Okay. Mä vaan vein sen ihan sun nenä edes tyylikkäästi. Ei vittu. One of a warrior, god of destruction, blood of a shield, these lies by the dozen, samurai cone, fine-tuned with fidelity, my sword sings death, cut them down with brutality, battlefield my home with every stone that I'm stepping on, a single swing eviscerates entire unit echelons, cleave to the left, quarter moon to the right, leaving the dead for the few left to fight, exhumed to their burials, pyres and crypts, assuming they don't burn and the fire repeats, strike down on the shoulder, slice, pivot and slash. Niin. Way of the Ninja. Pysy hetken aikaa paikallas, mä otan. Tuo punainen niinku se tollain hohtaa tai... On. Tommonen niinku, toi pinta on tommonen kiiltävä. Seuraava tehtävä on Akashuchi's Archive. Yes. Tässä on ilmeisesti vielä jonkin matkaa siihen, niihin tehtäviin, mitä te olette tehnyt. Joo. Mä oon level 15 nytte. Joo, mä en muista ihan tarkkaan, missä me oltiin. Niin kuin Nikolan kanssa. Kyllä me pitkällä oltiin. Katsotaan toi chapteri. Way of the Ninja. Me ollaan chapter 4:ssa tällä hetkellä. Okay. Joo. Joo. Ah. No niin. En muista tän kentän. Sit itse asiassa on ollut kauheasti aikaa, kun me pelattiin tää Henrin kanssa. Jos muistan oikein. Eiks me tää jouduttu menee moneen kertaan? Oiskohan se ollut tässä tää? Mun mielestä useamman kerran. Joo, hyvin mahdollista. Niin, tää on taas vakoilutehtävä. Tässä on portti unohtunut auki. Onks niin me mentiin täältä? Joo, siellä on muuten... siviileitä 2 kappaletta heti. No se oli massia varmaan. Siviili siinä. Tuokin on siviili tuo oikealla. Se on 2. Mä sekään tuohon katolle. Ei vaan pääse. Mä menen tästä. Varo. Ja mä menen täältä. Mitä on? Vasta vaan. Tuolla on yksi vartija ainakin. Tää tulimies tuolla kanssa. Kostin tappaa se. Tai niin. Tyrmätä se. Reach the area. Iso vasara. Iso tuolla. Joo. Katottas. Kadulla on kans sotilaita. Hieno patsas täällä.
Oh. Iso vasara sillä. Katolla muuten tuli myös. Okei. Jaha, nyt se alkoi sitten se tappaminen. Way of the Ninja. Se oli huomaamassa teitä, niin mä päätin tistiä se. Täällä on aika paljon tässä hiiliä. Tää on kylä, tää kaupunki missä ne asuu. Joo, et hakku vähän massia, mutta... Tossa nyt pääsen. Se on toinen partio takaa. Mä en pois täältä. Mä oon perhana. Mä oon eksynyt. Linnakkeeseen taitaa päästä täältä yläkautta. Musta on muuria. Tää on aika iso paikka kyllä. Mihin tässä pitäis mennä? Täällä pitää eavesdropata. Sana kuunnella vähän. Tule ylös. Vittu! Mutta siviilejä on niin perkeleesti täällä, mä en pääse pitää. Siviilit on piirittänyt flippeni. Miten pääsin? Siinä on myöskin niinku tulimies tuossa matalassa tornissa. Toisella puolella kans. Täällä aika paljon tota porukkaa. Niin tuolla muuten sitten se aare tuolla ylhäällä. Joku näki. Eiku tuli hälytystä. Niin tää sitä Henri kerättyä viimeksi. Oi! Henri, mä pääsin sinne. Henri. Missä sä oot? Mä oon täällä nyt on korkea. Oi, pääsin miten sinne. Pääsit sinne? Oi vittu, se vaatii sellaista ihan helvetin tarkkaa vittyä. Tuossa on blueprintti. Turkoosin väri. Okay. Mut melkein nähtiin. Jos semmosen haluaa, niin... Mut nähtiin. Tapoiko se siviilin vai? En mä tehnyt mitään, mä en ollut lähelläkin siellä. Mä en tiedä miksi toi feilas. Ei kun niin tietysti, kun meidän piti eavesdropata niin... Niin, sä vedit vaan niitä lättyä. Joo, mä en ollut ihan varma, missä se on se eavesdroppi. Se on näköjään tuolla oikealla laidalla jossain. Mut tosiaan joo, sieltä saa turkoosin värin, jos haluaa kerätä sen. Oi joo. Tää on semmonen helvetin tarkka hyppy tehdä sinne. Aaaa. Voitais me kattoo sitä tietysti.
Joo, me ei silloin viimeksi Henrin kanssa saadu sitä, kun se oli mikä ymmärretty, miten se pääsee sinne. Alright, näytä vaan. Okei. Siviilihuomassa. Miten sä pääsit tonne? Sä jotenkin sivulle hyppäsit. Hyppään taaksepäin ja sit pyörään. Ilmassa hyvää. Mä en saa kato tohon talon räystäjälle targettia jostain syystä. Vittu! Joo, se pitää niinku... Okei, mä tätä. Tällä niin täältä sivupuolelta ei saa se pitää niinku tavallaan tosta täältä puolelta. Okei. Siitä jos yli sitä portaata hyppää. Nää. What the fuck? Joo, mitä vittua? Se nää kattelee sinne päin. Teidän suuntaan se tulimies. Niinkin voi välillä. Tykkään sitä kontrolleista kyllä paljon. Mitä tapahtui? Mitä? Siis mä tein siihen ton Shadow Pullin samaan aikaan, kun sä hakkasit sitä ja nyt se veri on täällä, mitä... Siis tää on ihan tänne verta tää. Joo. Se veri niinku teleporttasi ilmeisesti samalla. Okei. Okay. Mä vaan vein sen ihan sun nenä edestä tyylikkäästi. Ei vittu. Okei, tänään pitää... Nyt tää on triki. Varo. Se kattelee sen tulimies. Mitä? Alhaalla huomas. Se on tuolla. Mun täytyy mennä Mesperanssaan siviil, tai siis tätä amnesia, ne onks ilmoittaa vartio. Okei. Okay. Pystytkö sitä siviiliä edes Mesperanssaan? Tai siis niinku amnesia ne olla. Joo, mä koitan niinku tota Mesperanssaa, niin sit se ei toimi. Joo. Voi ei. Joo, mennään toiselle puolelle itse asiassa. Pärjäät sä Henri? Joo, tuolla. Mitä? Toi seuras sua toi. Tässä otapa amneesia. No, ei, mulla ei oo semmoista. Tuva tänne ylös. Mitä mä voin tehdä siitä? En mitään. Okei, okay, nice. Antaa niiden mennä sen. Aha. Noniin, kumminkin. Niin. Back to programming. Haipaan tän, jos tää ei kuset tää peli. Jaa, mä itse asiassa voi hakea sitä. Mikset? Voisi tarttaa ton noin siviilit tosta. Joo, mä voin itse asiassa... Noin. Siviilit ovat... Yes. Hinkittävät kaasua. Yes. Elikkä tänne näin, täällä on nää... piiput. Niin se on tossa. Se on vähän vaikee päästä. Okei, eli piipun päälle. Joo.
Siinä on tosi vaikea päästä. Vittu, miten mä ajan isoin? Mites jos tuolta toisen talon katolta hyppäis? Olisiko se helpompi? Sinne ei pääse. Aaaah. Justaakseni. Miten mä saan? Mä... Siis... Miten mä tuplahypyllä. Otas nyt. Se niinku se pitää se... Se pitää olla tarpeeksi pitkänä se... Ja korkealla, että se riittää se... Kyllä juuresta pääsee. Jes, justis. Mä niin hyppäsin vaan tosta ihan juuresta, niin... Katolla. Yes. Kyllä niin nice toi. Jep. Voi vaan jedivoimilla vetää tänne. Jep. Come here. Täällä oli se eavesdrop täällä. Tossa on muuten patsas. Tossa vieressä. Vieressä? Varmaan tulla. Ai niin tää. Joo, tätä me yritettiin kanssa selvittää, että miten tonne pääsee, mutta ei me löydetty. Se varmaan seuraavassa tehtävässä sitten. Paljon mahdollista joo. Niin. Voisi vetää tuon kyllä. Hetkinen. Tuo toi näkee varmaan. Ah, okei. Okay. Mitä? Saat sen eavesdropin siitä seinän takaa. Ei kuulu tästä ainakaan läpi mitään. Täytyy päästä lähemmäs. Have been agitated. Mhm. Aha, public restrooms. Otin nyt infoa. Joo. Muutama kaveri kuoli siellä, mutta... Mä vältän ihan tappamista kyllä. Mä menin jo tappoon. Bullshit. Ei tästä pääse oikein. Mun pitää painaa sitä pohjaan sitä ekaa hyppyä ja sitten vasta korkealla vetää se toinen hyppy. Niin, okei niin. Tos on nyt vähän niin. Okei niin joo, vähän nihkeet. Joo. Eikö ukka rohkee? En tee. Pojaa nyt siihen seinään. Vartet vaan katoo sitä siinä mielestä, se on kivasta. Tän vois tiputtaa tänne. Ei voi. Takaisin useampi.
Ja täällä on useampi. Mesmeräissi. Joku nähdään. Mesmeräissi. Flippeni sun edessä. Mä pääsen nyt. Täällä on useampi vartija. Siinä on kaasu sun edessä, jos Flippeni jos saat. Niin... Mulle ei ole kaasu. Mä voin kyllä tiputtaa. Mä sain sen kaasun sulle. Vasemmalta tulee yksi bensaa takaa. Kukka rohkee! Portaimen päällä yksi on alertissa. Joo. Oli pakko. Joo. Eiks täällä ollu joku aade täällä alalla? Tää oli varmaan. Täällä on kaks. Tää on vähän... Kyllin. Mulla on ihan tosta porukkaa. Oh fuck. Jää hirveesti porukkaa. Siviili. Joo, se on siviili. Sinä hälyttää nämä. Oh shit. Tule. Toinen siviili juoksee. Historiallisia dokumentteja etsiä. Sitten voi taas miettiä, että kuinka monta ihmistä on kuollut niiden dokumenttien takia. Ne oli varmaan täällä niin kun... Pääsikö täältä niin kun silleen niin kun... salakautta sisään? Mä en muista, mutta olenkin massilla joku puoli. No, täältä ei tarvitse päästä. Täältä löytyy Buddhan patsas. Yes. Tää on tämmönen kirjasto. Jossain täällä. Ketä päästiin ylös? Joo, sitten vaan. Jaha, se ei kuulu sitä. Varokaa tuonne, ei kun ei tule. Miten noi on alertissa? Ne näki mut, kun mä joudun ottaan teet kiinni. Siviili yläkerrassa.
Se on tossa siviilin vieressä noin joku. Joo. Yes. Sitten poistumme ilmeisesti paikalta. Joo. Täällä taitaa olla lähin. Semmonen sekamelos. Ah, joo, tosi sekä. No, A-luokan toimintaa. Parhaaseen A-ryhmään. Vähän vähemmän olisi, jos olisi jäänyt kiinni. Niin. Mennään ehkä vielä sillä vähän liian tota noin keppikatossa, niin sanotusti. Keppikatossa. Muuten ollaan ninjoja. Sekä. I'm a ninja. Enter the ninja. Ego ei mahdu edes taloon. Mikäs oli se The Antwoordin biisi? Se Enter the Ninja. Danjuro. Turkoosi 2000 maksaa. No on kyllä kalliita noin. Taisho to. Danjuro suru. Etsi kukka. Still of the Sacred Flame ja Ash Flower. Tuotte varmaan sen jo tehnyt. Kaupunki teatteri. Tois, what are you?